Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Otan pari kysymystä nyt vielä tässä esille. Yksi on nämä energian säästökampanjat. Niin te huomaatte, että ne on tosiaan ihan samanlaista kuin mikä tässä tavallaan vihersiirtymän yhteydessä on olleet nämä ohjeet, kun nyt pitäisi saada ohjeita siihen todellisiin, jos tulee ihan merkittävä energiavaje, sähköä joudutaankin säännöstelemään tai jotain muuta, niin ei yhtään nämä lehdet käsittele sitä aihetta. Eikä hallitus käsittele sitä aihetta, eikä sitä, että jos sähkön hinta nousee ihan mielettömiin lukemiin, vai 50 senttiä kilowatti, jotkut sanoo, että jopa euron voisi nousta kilowatti, siis mitä tahansa voi tapahtua, niin ei tunnu tämä hallitus miettivän ollenkaan, miten ihmisiä autetaan, miten kompensoidaan, mitä pitää tehdä. Nyt puhutaan jo, että ilmalämpöpumppujakaan ei tahdo oikein saada, eikä näitä energiasäästöjuttuja, sen takia ne ei uskalla siitä puhuakaan, ja maalämpöä ja muuta, koska ei yksinkertaisesti ole henkilökapasiteettia asentamiseen, eikä sitten näitä tuotteita välttämättä saatavilla. Eli meillä on nyt ihan vakavat asiat edessä, ja tämä hallitus, virkamiehet, ei anna vieläkään mitään ohjeita, mitä tehdään, jos tulee todellinen kriisi. Nyt vaan toistetaan näitä tämmöisiä, että suihku 15 minuutin sijaan ollaan 5 minuuttia ja 1 aste, kun lasketaan lämpötilaa, niin säästyy energia. Kyllähän ne semmoiset jokainen osaa, ja eikä siinä nyt ole mitään erityistä. Mutta nythän meidän pitäisi keskittyä siihen, että mitä tehdään, jos energian hinta nousee mielettömiin lukuihin. Miten tuetaan ihmisiä? Miten ihmiset joutuvat taloudellisesti ennennäkemättömään ahdinkoon? Jos yhtäkkiä polttoaineen hinta, niin kuin on puhuttu, voi nousta 5 euroa litra. Siis tietysti on toivottavaa, eikä nyt vielä ole näkyvissä ihan semmoista, mutta se jossakin on mahdollista. Siis polttoaineen hinta voi nousta ihan mielettömiin lukuihin. No miten ne ihmiset käy sitten töissä, miten maaseudulla käydään kaupassa, kaikki alkaa tulla tosi hankalaksi. Puhumattakaan sitten näistä sähkökatkoksista, mitä ne merkitsee kotitaloudelle, ruvetaan pakastimet, jääkaapimet sulamaan, miten käy niille sähköfirmoille, jotka joutuu korvaamaan mukaan, isoja korvaako ne, käyttääkö ne force majority, että siis, että he eivät, että se on sellainen kriisi, että he voi vedota siihen, että se on tämmöinen ennalta arvaamaton, mahdoton kriisi, jonka takia he korvaako kuinka paljon vakuutusyhtiöt, meneekö vakuutusyhtiöt konkurssiin näiden asioiden takia, miten teollisuus, meillä on nyt muutenkin, ollaan jo menossa kohti ilmeisesti taantumaa, kaikki viittaa siihen, ja ainoastaan mitä nämä hallitus ja vasemmistovihreät saa aikaiseksi on se, että korostetaan, että metsäteollisuudessa ja muutamalla on tullut hyviä tuloksia. No kai se, kun paperin hinta on noussut hirveästi ja kysyntä on kuitenkin varsin kovaa. Mutta nämähän on kaikki tämmöistä pelleilyä, jolla yritetään perustella se, että palkkoja pitäisi sitten korottaa kaikille paljon, kuin jotkut on menestynyt. Mutta siis ne paperiteollisuus, kaikki nehän on meidän suomalaisten etu. Jos firmat menestyy hyvin, niin silloin työntekijätkin voi saada palkkansa. Ja firmat parhaassa tapauksessa voi vielä investoida ja saada palkata uusia työntekijöitä. Eli kyllähän tämä tilanne on jotenkin aivan käsittämätön. Siis ei, nämä firmat voi joutua siihen, että jos sitä sähköä säännöstellään, niin se tulee niin hankalaksi, että se tuotanto joudutaan keskeyttämään. Ja muutenkin voi kysyntä romahtaa Euroopassa. Siis tässä on kaikki mahdolliset kriisin ajat. Mitään ei tämä media, ei hallitus eikä virkamiehet virka mitään. Se on mukavaa, että eipä tässä mitään. Ne on vähän niin kuin Savossa, että voipi olla olematta, voipi tulla kriisi, voipi olla kriisi tulematta. Ja miten tämä on mahdollista? Siis Suomi on mahdollisesti koko historiansa pahimpaan kriisiin menossa, ja koko Eurooppa, koko maailma ja meidän media edes pohdi, miten tässä nyt selviydytään.
ilmeisesti ne on niin kykenemättömiä. Että jossain rahapodissa selitetään ja jossain muussa niin kuin sitä taloudellista puolta, mutta se alkaa olla niin, että nämä asiantuntijat veikkaavat ennennäkemätöntä lamaa, ennennäkemättömiä ongelmia. Siinä tehdään konkursseja, ihmiset menettää asuntonsa, asuntoja kaikkia. Siis meillä on niin kuin ainekset sellaiseen lamaan, jota ei ole vielä nähty. Toivotaan, että niin ei tapahdu, mutta kyllähän nyt viimeistään nyt pitäisi olla kaikki valmiudet näitä kriisiä varten. Ja hallituksen pitäisi, ei sen sijaan, että siellä vaan lomaillaan, niin todellakin miettiä ja virkamiesten tehdä suunnitelmia, miten näistä kaikista asioista oikeasti selvitään. Nämä on vakavia kysymyksiä. Ja palataan näihin asioihin sitten vielä myöhemmin. Mutta mä kysyn teiltä, miettikää. Ootteko te saaneet ohjeita? Tuntuuko teistä, että homma on hallituksella hanskassa tai virkamiehillä tai yleensä kenelläkään? Siis näyttää siltä, että tässä niin kuin ollaan niin kuin ajopuu, joka ajelehtii kohti kriisiä. Ja tämä tämmöinen karkkihallitus, joka vaan haluaa jakaa rahaa, niin ei se pystynyt sitä sillä lailla jakamaan, jos sitä rahaa entistä vähemmän tulee, ja varsinkin kun sitä on tuhlattu miljardeja johonkin ihan hölmöihin juttuihin. Tämmöisessä maailmassa me elämme, ja tämmöinen on tilanne Suomessakin. Jos haluat olla pohtimassa näitä asioita minun kanssani, niin älä epäröi, tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Ja ystävä hyvä, sinä voit myöskin peukuttaa, jos tykkäsit tästä videosta, ja minä peukutan teille ja levitetään nyt tätäkin sanaa. Pannaan nyt, että ihmiset rupeis vähän miettimään ja näkisivät tämän median tarkoituksettomuuden ja hölmöyden. Eli se käsittelee suurin piirtein kissan ristiäisiä ja saako joku koiran ja jotain muuta, tai viettääkö joku 2-vuotishääpäiviään ja kaikkia sellaisia. Ja salaa meiltä esimerkiksi, että meillä on pääministeri, jonka mies on kapitalisti, sijoittaa, tämmöinen rahan sijoittaja. Ja siinä Sanna Marinkin mukana, siis kysymys on nyt vaan siitä, että meille ei kerrota totuutta sitä, että meitä ei johdeta nyt sillä tavalla, että nämä johto olisi ollenkaan kansan hengen mukana. He eivät niin kuin ymmärrä ollenkaan eikä välitä siitä, mitä köyhä kansa ja yleensä tämä kansa tuntee ja kokee. Ja me ollaan mahdollisesti menossa todellakin isoihin kriiseihin, mahdollisiin katastrofeihin. Ja mitään ei tunnu tapahtuvan. Kiitos teille ja jatketaan eteenpäin. Hei hei!